No niin, terve taas. Palautetta on tullut ja hyvä niin. Nyt mulla on tässä yksi palaute, jossa lukee: hei, olen 50 kaveri, jolla on pelissä useita ongelmia. Yksi pahimmista on rullaavan chipin lyöminen lähellä greeniä. Ottaa aika lailla päähän vedellä kylkkäreitä greenin tuntumassa. En nyt kysele mitään tekniikkavihjeitä, vaan kysyn, missä keimolassa voi harjoitella näitä lyöntejä. Parhain terveisin Matti. No, jätetään sukunimi sanomatta, mutta Matti, vastataan tähän kysymykseen. Tämä on tuttu ongelma myöskin mulle. Otetaan sieltä pallo. Chip and run lyönti, josta Matti kysyy, on suurin piirtein tämän tyyppinen. Pallo lentää ilmassa lyhyen matkaa, rullaa pidemmän. No pitkähän se oli, mutta idea tuli selville. Demonstroidaan se niin, että mulla on tässä lippu, jossa punainen alue on 30 senttiä. Näissä klubiharjoitusviheriöillä se on suurin piirtein tuon tangon puoliväliin. Mä laitan sen nyt tohon eteen ja kokeillaan nyt lyönti, niin voitte katsoa, nouseeko tää pallo ton 30 senttimetrin yläpuolelle. Ja yritetään nyt lyödä. Aika huono lyönti, kokeillaan vielä toista. Onks me palloja? Avustaja oli tilanteen tasalla. No, se oli vähän parempi. Huomasitte varmaan, että pallo ei noussut punaisen alueen yläpuolelle, vaan pysyi punaisella alueella. No, meillähän on tästä myöskin muuta informaatiota. Täällä on kyltti, jossa tämä asia on sanottu vähän lyhyemmin ja selvemmin. Se on muistuttamassa tästä asiasta. Tämä on tärkeää sen takia, ettei greenille tule pallon alastulon jälkiä, mutta ehdottomasti kannattaa chip and run lyöntejä lyödä ennen kierrosta. Ei muuta kuin hyvää peliä.